Miten sinä annat vuosien kohdella itseäsi? Oxitapsin suojaavat antioksidantit ovat vitamiineja ja hivenaineita, jotka voivat auttaa puolustautumaan vanhenemisen oireita ja monia sairauksia vastaan. Oxitaps. Kaikkia tärkeimpiä antioksidantteja. Taas tuli postilta sinulle mielenkiintoinen Magalogi. Magalogi. Mikä Magalogi? Ostomagalogi, lukumagalogi, huvia hyötyä samoissa kansissa. Paljon luettavaa. Ei mulla aikaa juoksennella kaupoissa. Minä teen järkeviä hankintoja edullisesti. Tää on tämän päivän juttu. Magamagalogi, ostot onnistuu. Villi ja mahtava makupala. Patukka nimeltä Big Cat. Kestävät Whirlpool-pesukoneet pesevät pyykkisi puhtaaksi lähes äänettömästi. Oikea määrä vettä, oikea lämpötila ja juuri nyt myös oikea hinta. Lisää tietoja saat Whirlpool-asiantuntijaliikkeestä. Oranssikuori. Postiljooni voi olla syyllinen. Watson! Seura siinä se on. Valitse oma muotisi meiltä. Tällä viikolla maksuton leikkuupalvelu. Kangastalo Palahalli, koko Suomessa. Olemme jälleen lähettäneet kanta-asiakkaillemme kirjeen täynnä tosi kovia tarjouksia. Ellet ole saanut omaasi, hae se lähimmästä instrusta. Käy samalla maksuttomassa näöntarkastuksessa, niin saat ilmaisen yllätyslahjan. Kannattaa muuten liittyä kanta-asiakkaaksi, sillä instrussa osataan, instrussa nähdään. Kun haluat osoittaa koirallesi, miten paljon hänestä välität, tarjoa Caesar ateria. Siinä liha on entistäkin herkullisemmassa muodossa ja se sisältää kaikki vitamiinit ja kivennäisaineet, joita ystäväsi tarvitsee joka päivä. Caesar, koska koirasi on sinulle tärkeä. Kestävät ja turvalliset Whirlpool-kodinkoneet kaikkiin tarpeisiin. Säästä itseäsi ja ympäristöä. Whirlpool. Vaasan pieni vehnä. Se on vehnästä leivottu. Se on herkullinen ja murea. Siihen voi tulla himo. Vaasan pieni vehnä. Onko se hyvännäköistä kalaa? Onko se helppo valmistaa? Tää on aivan yksinkertaista. Mm-hmm. Fileoitu kala maustetaan, mm-hmm. laitetaan tänne lukkalapussiin, suljetaan pussi ja leikataan tämä kulma auki ja laitetaan noin varttitunniksi uuniin. Mm-hmm. Paljonko asteita? 175 astetta. Tähän kalapussiinhan mahtuisi vaikka kokonainen kala. Aivan. Parhaita kurkuista parhaat. Kurkut, viipaleet, perinteiset mausteet. Niistä syntyy maku, maku, maku. Vain parhaat kurkut, parhaat viipaleet ja perinteiset mausteet. Niistä syntyy herkulliset makuviipaleet kurkut. Felix, Felix. Felix, Felix. Herkkujen ruokapöytään. Uusi Panterin pätkäspaketti. Sopii suuhun kuin suuhun.
Mahavaivoihin on usein syynä väärät ruokailutottumukset ja niistä johtuva vatsan limakalvon huono kunto. Vatsahappo pääsee polttamaan ruokatorven tai vatsalaukun seinämää. Jos vatsahapon neutraloi, polte häviää hetkeksi. Mutta eroon vaivasta pääsee vain hoitamalla vatsan limakalvon kuntoon. Antepsin muodostaa suojaavan kalvon, jonka alla limakalvo voi toipua. Vatsallesi rauha parantua. Antepsin. Äiti paljon huolta kantaa, rasa villi pojastaan. Isä parhaat neuvot antaa, kuinka maailmaa kuljetaan ja ne tuo kohdataan. Ja ne voitetaan hyvän mielen, silloin saa ilan tuottaa. Kun voi luottaa niin kuin virtaan. Ole tarkka. Ota virkka. Turvallisuutta, johon vain Volvo pystyy. Airbag ilmatyyny 2000 markkaa kaikkiin uusiin Volvoihin. Ajattele, millä ajat. Volvo. Nyt T-kaupasta Ingmannin perinteiset jogurtit markka 60 sekä Eldorado kalapuikot 3,90. Right on target, captain. Should we have been somewhere else, huh? Vic's new captain. Sininen. Erittäin voimakkaita, erittäin raikkaita. Valmistaudu hiihtoseikkailuun Vixin ja SOS:n kanssa. Voita matka tai SOS-hiihtovaatteita. Topi! Äkkiä mustaan pörssiin, siellä on nyt merkkipäivät. Ja merkkipäiviltä saa merkkituotteita, kuten tämä vapaa-ohjelman elektroheliuspesukone. Vain 2650. Ja tämä Hitachi-video, jossa on 10 tunnin nauhoitus. Vain 2500. Hainet sinäkin oma elektroheliosi ja Hitachi mustasta pörssistä! Jos vatsan limakalvo on huonossa kunnossa, vatsahappo pääsee polttamaan vatsalaukun seinämää. Annospussiin pakattu Antepsin muodostaa suojaavan kalvon, jonka alla limakalvo voi toipua. Vatsallasi rauha parantua. Antepsin. Me jatkamme 10 uutisilla, jotka ovat vuorossa kello 22. Kolmosverkossa on muuten juuri alkamassa Hyvät herrat, jossa tapaamme kauppaneuvos Paukun ystävineen. Mukavaa illanjatkoa ja tapaamisiin. Jauhoja edellytetään muiltakin kuin ministeriltä. Kunnallisvaaliehdokkuus kiinnostaa yhä harvempia. Onko ravintoloitsija rasisti, jos hän valikoi asiakkaansa? Vastataanko väkivaltaan väkivallalla? Poliisi ja uusnatsit sotivat Saksassa. 23-vuotias romanialainen karkotettiin Suomesta. Paluu kotimaahan ei ollut helppo. Hän on Italian mafian seuraava uhri. Kansanedustaja Leon Lucia Orlando. Viljajogurtti on valiojogurtti, jossa maistuvat sadonkorjuun helkut. Poimi uusi pieni pikari, viljaa ja hedelmää. Iloksesi.
taas tuli postilta sinulle mielenkiintoinen Magalogi. Magalogi. Mikä Magalogi? Ostomagalogi, lukumagalogi. Uvia hyötyä samoissa kansissa. Paljon luettavaa. Ei mulla aikaa juoksennella kaupoissa. Minä teen järkeviä hankintoja edullisesti. Tää on tän päivän juttu. Magalogi. Ostot onnistuu. Pitkinä kesäöinä kypsyy suomalainen rypsi, kultarypsiöljy. Ja ensimmäinen rypsimargariini. Kultarypsi, Suomessa syntynyt. Sinun hiuksillesi, Herbiina, uudistuvasta luonnosta. Komea tulikiviuuni paikalleen asennettuna vain 11 900. Tule korautaan, meillä osataan. Siniset viikot nyt R-kioskilla. Kaikki Fazerin isot levyt, vain 10 kappale. Äkkiä R-kioskille. Uusi kultarypsi. Ensimmäinen rypsimargariini. Suomalainen kultarypsi.